No niin, no niin. Voi voi. No niin, voi voi. Voi voi. Ah. Voi voi. Voi. Lähettäkää Paavolaan tälle runkkalille ja kylähullulle taiteilijalle 1-5 euroa per nuppi, pilailukirje, kakkalähetyksiä, paskapostia, haukkumakirjeitä, tupakka tai tupakan tumppi, 1-5 euroa vai tai vaikka 100, jos haluatte tukea tämä runkkarin erottista seksuaaliterapiaa, kun ei seiso. Se ei seiso. Hätä on hirveä. Hätä on hirveä. Tule hirveä krapula, niin tulee punaista pamppua. En ole hullu, mutta hirviä hihkuttaa. Hihkuttaa. Hihkuttaa se. Niin, se hihkuttaa. Nimi, Merkillä. Elä koski mun niin kuin se seiso edes. Elä. Elä. Hikkuttaa. Hikkuttaa.